Hello ihmiset siellä ruutien toisella puolella. Joo, me ollaan nyt kuplissa ja meillä on Madagaskarin pingviinin ihmisversio kossit. Kerro kuka olet. Riko. Ja minä olen kippari. Kravatista tietää. Kovalski ja Alokas on hukassa. Kyllä. Ja Rikolla on ilmeisesti kova äänikin, ainakin mun tärykalvon mielestä. Ken tietää? Niin, me oltiin äsken niin tuolla... Huomasitko vitsin? Kyllä. Oltiin äsken tuolla sisällä ja tällä kertaa me myös päästinkin, mutta jouttiin hetki jonottaa. Kyllä, semmonen 10 minuuttia. Ja sitten päästiin suoraan kävelemään myyntipöytäsaliin. Olisiko sulla ehkä jotain 15 minuuttia? Niin, ehkä kokonaisuudessaan vartti. Koska viime vuonna niin oli 10 minuuttia. Niin. Mä uskon, että nyt oli vartti. Niin. Ei oo paha. Ei. Ja jos nyt kuvaat tuota jonoa hetkisen. Kyllä, minäpäs käännän tämän kameran. Niin näette... Ei oo paha tänä vuonna ainakaan vielä. Ei, tiedätkö, että olet hivenen edessä, Riko? Anteeksi. Pyörin kanssasi. Näköjään. Niin, tällä kertaa se on tuolta noin, että nyt se niin lähtee vasta tuolta nurkasta. Joo. Ei Että... ollut niin paha. Niin paha. Että... Se oli suunnilleen sama kuin Dragonissa on se iso narikkajono joskus. Niin. Kesti suunnilleen yhtä kauan, vaikka jono oli paljon pidempi. Että se oli ihan fiksua kuplilta, että ne laittoi tätä kahteen eri paikkaan. Kyllä. Vain. Ollaan otettu myös... Hienoja kuvia. Kyllä. Käytiin ihan virallisella pisteelläkin. Kyllä. Konikuvista sitten löytyy. Kyllä. Jees. Meidän oli tarkoitus ottaa kolme kuvaa poseerauksesta, mutta me unohdettiin se kolmosesta. Oh no. Jälkeenpäin, niin ai niin, piti ottaa se niin kolmas, mutta niin sit ei me kehattu enää mennä sanoa, kun siihen alkoi tulla ruuhka. Joo. Ja sitten tulikin mieleen Mainiheppo, mikä tuuri meille kävi. Siis me mentiin siihen, siinä oli yksi porukka ennen meitä ja sitten me päästiin heti. Ja sitten kun me oltiin valmiita, niin siinä oli varmaan 3 porukkaa jonottamassa. Kyllä, siinä niin suuri oli se, missä oli niin 6 ihmistä kerralla. Joo. Et sitä ennen oli 2, sitten oli vielä... Tuli se 6, sen jälkeen tuli vielä 2. Että Joo. siitä voi laskea. En ole matikkapää. Kovalsi Paljon on... 6. Olisiko ollut 8? Okei, no se Ehkä. tekee jo 14. Ja jos sitten oli vielä 2, niin 16. Niin, mä en tiedä. 16 ihmistä suunnilleen. No mä äsken luettelin montako siinä oli. Ja kun mä en muista enää. No. Mä en kiinnittänyt niin huomiota. 6 plus 2 plus 3 plus 2. Paljonko se on? Kovalski hoitaa aina matikan, en Ei minä. Kovalski, missä olet? Kovalski, missä olet? Ja Alokas, missä te oikein olette? Olemme etsineet teitä ja teitä kysyttiinkin, kun kerroimme, keitä Niin. olemme. Kyllä. Kyllä. Ehkä Dragonissa sitten löydämme heidät. Kyllä. Toivotaan. Ihmisversiokossit, kyllä. Jos pääsemme sinne, niin aiomme kossata. Kyllä. Ja meillä on pakollinen gentleman. Kyllä, pakko käydä karaokessa, ollaan gentleman. Nyt kun meillä on oikein kunnon varusteet ja mun kravatti ei mennä pysy suorassa. Mutta tämmöstä varustusta mulla on kädessä, niin tosi painava kassi. Meillä on Inside Witsi semmonen... Vitsi kun mulla on vähän tämmönen Sebastian Kampas. No! Mä en tiedä ketään mä muistutan. No sulla ainakin toi sun töyhtö. Joo. Mutta joo, me nyt Me seuraamme. lähdemme syömään. Kyllä, ja sitten puolen kuun peleihin ja sitten niin... En tiedä minne. Katsotaan sitten paljon kello on. Kyllä. Ja kuvataan jotain vielä myöhemmin. Joo. Pingviinijuttuja. Kyllä. Ja yritetään tällä kertaa saada tehtyä lopetus tälle videolle yhdessä. Kyllä. Jees. Mutta nähdään hivenen myöhemmin. Moi moi! Joo. Alkaa jo. Tavaroiden esittely. Kyllä. Koska me Ja löysi tämmöisen pelin. Kyllä. Alle hintaa. Jee. Ja sitten Yu-Gi-Oh-kortti. Mitäs? Ensimmäinen kortti. Sama kuin viime reissulla. Viime kupliina. On Tuloksena. Ei tässä nyt. Näytä kameraa. En osaa
oikea kortti tämä on. Okei. Joku trappikortti. Joo. Hieno nimi. Jep. Paitsi se ei näkynyt kamerassa. Oh. Jes, nyt näkyy. Ja seuraava. Mikä ihme. Mä en muista sitä, se on joku Link. Joki Okei. Okei. En muista sen nimeä, koska mä en oo kiinnostunut siitä kaupasta. Joo. Tää on Yu-Gi-Oh! Checksaltista. Katso. Niin. Se kimota. Tää on korkkipota. En tiedä mistä toikö on. Kenen hahmon kortti toi on. Montako korttia on yhdessä pakassa? 9. Okei. 9. Sitten Oi kun söpö. viimeinen. Onko sepö? En tiedä kenen kortti toikaan. Nyt kyllä tulee näitä loitsukortteja aika reippaasti. No kyllä. Onko viimeinenkin loitsukortti? No, ei ollut. Kenes kortti toi on? Mä en oo varma oikeastaan. Isä saat. Ja mikä se on eka kortti? Yu-Gi-Oh! Checksaltista. Tämmönen. En tiedä kenen hahmo. Surullista. Kyllä. Koko ajan en tiedä kenen. Vaikka mä oon kattonut se sarja. Tämähän oli siinä... oliko se Raams, niin ensimmäinen Yu-Gi-Oh! Kortista. Eikö se ollut tuo? Älä multa kysy, en mä muista. Mun mielestä oli. Ja sitten on tämmönen. En tiedä kenen. Joo. Mikä Jeesus tuo? Onko se näyttää jotain? Kieltämättä. Solomin. Sole. Juu, en tiedä. Jees. Ja mä en tiedä mikä ihme kortti tää on, mutta se kimaltaa. Joo. En mä tiedä onko se jotenkin niitä rare-kortteja, kun siinä on toi kultainen tekstikin vielä. Niinpä. Söötti kattila. Sä haluat tommosen. En. Seuraava. Okei. Ja kun ei kerran voitu sieltä kuvata, niin nää on sama kortti mikä aiemmin. Joo. En muista sarjaa, enkä tiedä hahmokorttia. Aivan. En tiedä, No niin. kenen hahmolle kuuluu. Kohta avataan seuraava. Tämmönen. Tämä tuli jo. Oh no. Sulla on kyllä tääkin. Kyllä, mulla on nyt niin 3 kappaletta tuota. Voi ei. Mä en tiedä kenen hahmo tää on. Tää by the way. Tää saattaa olla niin Yami-Yugi tai joku muu, jolla on niin Dark Magic ja Duel No niin. Dark Magic kortti. Joo. Nyt mulla on näitä jo 3. Näitäkin. Kyllä. Surullista. Kyllä. Tämmönen. Jees. Haluatko myös näyttää mitä sait minulta? Kyllä, mä voin, Sitten jos mä niin myöhemmin. onnistun saamaan se tuota alta. No ei oo pakko. Lisää näitä. Mä en oo seurannut tätä niin alta ikinä. En siis tiedä kenen hahmo. Mulla on nyt näitä 4. Eikä. Kyllä. Mä en muista kenen tää, mutta niin, kun tuossa on toi hattu, se saattaa olla jopa Pegasuksen kortti. No niin. Tämmönen. Joo. Please, saisinko te edes yhtä Makuran hirviökorttia? Please. Pidän sormet ristissä täällä kameran takana. Kyllä. Eli siellä. No niin, please. Onko se liikaa pyydetty? Okei, se on varmaan liikaa pyydetty, mutta joo. Ei. Minä en etsi tällaista korttiakaan. Omasta kyllä mulla ei taida olla edes siellä mun boksissa. No se on hyvä.
tiedä kenen hahmon. Mm. En ole seurannut tätä sarjakautta. Joten en tiedä siitä. Mulla on näitä 5. Eikä. Siis pitäisi olla joku semmoinen tapahtuma, että vois niinku vaihtaa muitten kanssa. On. Kyllähän niin tuolla niin Oulun niin fantasiapeleissä löytyy Yu-Gi-Oh! Kerho, missä voi vaihtaa ja pelata ilmoitteeksi. No niin. Tämmönen ihme robo. Joo. Mä veikkaan, että on niin Jamiukin niin Faarao-boksista. Hyvin mahdollista. Se tunne, kun saat niin Jamiukin kortteja ja Jukin kortteja, mutta sitten Pakurako hirviökortteja sitä. Tämä alkaa menee huolestuttavaksi. Kyllä. Oi ei. Miksi tää näyttää tältä Transformerilta? Transformers, robotin disguise. Ei ilmeisesti ole. No, PS. mulla on nyt näitä PSY-kortteja, niin ainakin. Mä en tiedä montako mulla niitä nyt on. Siinä oli. Jees, sitten vielä mun ostamat. Tämä on tämmönen vähän niinku roolipeli. Mut oikeesti siis normihinta 30, nyt 9 €. Että... Oli pikkasen alennuksessa. Joo. Niin. Tämmösiä korealaisia pokuja. Muistaakseni nää oli korealaisia. En oo ihan 100 varma. Jees, ostin. Chainsaw Man. Oli sekin alennuksessa. Joo. Alle 15-vuotiaat eivät saa katsoa sitä. Jep. Ehkä ihan ymmärrettävää. Kyllä. Jos olet alle 15, en suosittele katsomaan. Sä voit sanoa, että se ei ehkä ole ihan lapsiystävällinen. No ei. Kaverille. Kyllä. Mutta missä mun pinssit on? Tuolla alla. Kiva. Sitten ostin Fullmetal Alchemist pinssejä. 3 kappaletta oli paketissa. Ja Niin. takana on hinta 9 €. Ei mun mielestä kauhean paha. Jup. Jees. Tämmöset oli tämän kupliin ostokset. Kyllä. Meillä tuli vähän ongelmallisia nämä kuvausjutut. Kyllä. Meidän spottipaikat, niihin ei pääse nimittäin. Jep. Että nyt me joudutaan tekemään tämmönen Joo. video spiikkilopetus. Jees. Mutta oli silti kivaa. Ja jos päästä Rakoniin, niin siellä sitten uudelleen pidetään hauskaa. Yes. Eikö se? Moi moi!